Moi kaikki! Eli siis mä päätin kuvata se Audensin testausvideo. Ja joo, pakko ottaa vähän juomista. Ja ihan todella sponsoroitu video. Mutta onks tää on ihan vitu halpaa? Mut joo. Eli siis annetaan ulkonäköä tälle purkille. Onko se purkki? Mut joo. Eli siis tän näköinen. Mikä helvetti tossa on? Tässä on jotain tyyliä eläimiä tuolla. Eli siis ulkonäöltään tää on ehkä... Ei mun mielestä kauhean nätti oo. Ehkä joku 2,5 kautta 3 kautta 5. En osaa sanoa 3 kautta 5 ehkä. Ei on tää. Ja takapäät on tämmönen Denna Tobax. Tää Denna Tobax Vaara. Skader Halsan och är Bereonde Framkallande. Vittu en osaa ruotsia. Ja tosiaan tää on Ruotsista, on made in Sweden. Varmaan kaikki Audensit on tehty Ruotsissa. En oo tietenkään tosi. Ja sori nää äänet. Tästä kuuluu tämmönen ääni, koska ilmapattisänky. Joo. Mulla tuli äsken viesti, mä katoin sinne päin, mutta... Eli joo, minä pahoittelen, mulla ei oo enää sellaisia pusseja, mitä ei ois kertaakaan käytetty. Tää on semmonen, mikä on HK-kunnossa. Minkä en tiedä kehtaako näyttää näitä pusseja, mutta... Siis tän näköisiä pusseja, tää on ehkä kerran käytetty. Eli siis joo, nää on semi-isoja pusseja. Sori, tuo vittu häiritsee nuo äänet. Siis mä tarkoitin sitä, että tää on ehkä kerran käytetty. Vitsi kun ei tää vitu ääni kuuluu, niin vituttaa tuo. Eli siis tämmösiä pusseja. Ja nämä pussit on sinänsä semi-isoja, on varmasti paljon pienempiäkin. Mä en oo todellakaan mikään nuuska-asiantuntija, mut joo. Mennään nyt testaamaan, eli NYT nyt. Ja tosiaan, mä huomenna kuvaan maideita, että nyt alan tekemään aktiivisesti videoita ihan oikeesti. Mä otan oikeesti niskasta kiinni ja alan tekemään videoita. Ja tosiaan, mulla on hiukset kiinni, niin näytän kaljulta. Ja jotkut on varmaan silleen, että miksi tyttö käyttää nuuskaa, mutta mun mielestä tytötkin voi yhtä lailla käyttää nuuskaa, niin kuin pojatkin. Ja tosiaan todellakaan suosittele käyttämään nuuskaa. Onko se tässä? On. Siis en todellakaan. Ja jos ainakin alaikäinen, niin ei todellakaan. Eikä kyllä täysikäisetkään kannata. Tosiaan tää purkki on semmonen. Näitä saa niitä, mitkä ne on nimeltä, torneja, niin niitä saa siis 3-40, ainakin tässä on. Ja sitten nämä purkit on yleensä 3-5 euroa, että ei mun mielestä ole pahaa, koska näissä on 14 pussia kumminkin. Tai 13 tai 15, jotain sinne päin, mutta joo. Hinta-arvio niin voisi olla semmonen mun mielestä ihan hyvä, että halpaa. Niin voisi antaa 5/5, koska paljon kalliimpaa on tupakka. Mä osaa puhua. Anteeksi. Röykö paljon kalliimpaa, että en suosittele ainakaan. Ja sitten tämä vaikutus. Pahoittelen nämä äänet, mutta siis tämä vaikutus on mun mielestä 5/5, koska tän taas on sen mukavan olon. Mä en osaa selittää minkälainen olo. Mutta vähän semmonen, että alussa olikin semmonen, että vähän niinku heikottas. Että kävely on varmasti hankalaa silloin. Mun ekat kerrat, niistä en kehtaa puhua, mutta joo. Ja tosiaan niille, jotka ei ikinä edes polttanut tupakkaa tai niin silleen, että niillä voi kaivaa vielä pahemmin päähän. Että suosittelen, jos käyttää nuuskaa, niin suosittelen niitä paljon önympiä. Että Audens onkohan tässä 22 milligrammaa. Vielä otan tuohon ne kaikki tiedot. Mä en tosiaan tiedä ite. Kai tässä on 22. Mutta mun mielestä se mikä se on se Siberia, niin mä voisin siitäkin tehdä testausvideo, jos te vaan haluatte. Niin mun mielestä se on vielä vahvempaa, paljon vahvempaa kuin tämä. Että joo, alas voitte laittaa
jos haluatte Siberiaa, koska mä en ikinä itse testannut henkilökohtaisesti Siberiaa, että se on mullekin eka kerta. Mut joo, nyt tulee tää mukava vaikutus, tää on semmonen mukava olo. Että joo, jotkut kysyy varmaan, että mikä mun silmässä on, eli mulla on karsastusta ja joo, siis mulla ei haittaa, että jos alas tulee ja kysytään, että mikä sun silmässä on, niin tosiaan mulla on karsastusta ja joo, se on semmonen, että mulla sisälle päin karsastaa ja tosiaan se ei vaikuta mulla yhtään mihinkään. Mä näen ihan normaalisti ja mulla on mopokortti ja nyt on melkein autokortti on käynyt. Mulla puuttuu aina 1 ajotunti insi ja kirjalliset, niin mä käyn ajokortin. Ja mä tosiaan voisin vaikka näyttää mun mopokortin, elikkä joo. Oi anteeksi, mä en osaa tätä kunnolla. Elikkä tossa on mun mopokortti, eli mä tiedän tuon kuva on vaan hirveä, mutta tuo on ihan mun oma kortti. Ja tosiaan mä näytän mikä tää on? Tää henkilötunnusta. Sori, mä osaan nyt puhua. Elikkä mä oon sanonut 19.10. tää 2016. Eli tää on ollut jo jonkun aikaa. Ja tosiaan täällä lukee, että tuossa on 19.10. Ja tosiaan mä käyn sen autokortin nyt, mutta siihen tulee ihan eri kuvaa, koska mä kävin jo passikuvissa. Ja siihen tulee vähän ihan hirveä kuva. Mä tiedän, mä osaan olla passikuvissa enkä muutenkaan. Että se ei oo vaikuttanut mulla yhtään mihinkään. Se on ihan kaikki kortit ja kaikki tommoset, niin mä saan, kun vaikka onkin karsastusta, että se ei vaikuta. Joillakin voi vaikuttaa, jos niillä on pahemmin jotain silmissä vikana, mutta siis mulla ei vaikuta mihinkään. Mulla ei ole mitään muuta todettu. Että muuten, mulla on vaan syntymästä lähtien ollut karsastusta, että tosiaan mä en ole mikään vammainen, tai siis mä en ole vammaisia vastaan. Nää on kans ihania ihmisiä, että joo. Mä olin siis mä kerron tässä, mutta siis mä olin niinku, sori kun me pölpötän ihan pomia, mutta siis mä olin sotealla, siis sosiaali- ja terveysalalla, tuolla Joensuun Riverialla, että mä jätin se kesken, koska mulla tuli kiusausta, tai siis yksi henkilö kiusasi, mä en sanon nimeltä. Siis se henkilö, niin se on ihan, mä en sano mitään, että ei tule mitään, mutta siis se henkilö pilasi mun niinku tuon alan, mutta nyt minä haen ensi vuonna uudestaan, että eri ryhmään tuonne sotelle. Ja mä toivon, että sitä henkilöä mä hirveästi näkis, koska mun mielestä se kiusaaminen on todella väärin. Siis mun luokka ei muuten todella mukava. Ne otti mua ryhmätöihin ihan innolla, siis ei innolla, vaan siis mukaan. Että muut oppilaat oli todella mukavia, mutta se yksi henkilö, se pilasi mun niinku sen. Mä tiedän, että mun ei olisi kannattaa välittää, mutta tosiaan mulla on niin mun on sanonut, että mulla on masennus, että ei ole mukava kuulla sitä, että sitä paskaa. Se puuttuu mun asioihin, mutta joo, mennään vaan tähän uusi asiaan. Mä sori, mä puhuin tässä joku storytime tyyli, että mutta joo, niin tää haju piti sanoa. Hyi. Tää haju on 0/5, että kukaan ei varmasti tykkää tästä hajusta. Mutta joo, laittakaa alas videoehdotuksiin, nyt tää on mun uusi kanava. Että nyt mä aloitan vähän niinku puhtaalta pöydältä, että mä teen olisiko vaikka 3 videoa tai 2 videoa viikossa, yritän saada tai jopa enempi, jos mulla on motivaatio. Eli joo, tosiaan laittakaa tuonne alas videoehdotuksiin, joten joo, nähdään seuraavassa videossa. Moikka!